Mitä tänään syötäisiin? Tarjoamme ohjelmat, reseptit ja ostoslistat myös osoitteissa m.pirkka.fi ja pirkka.fi. Moikka! Tänään tehdään sitten meikäläisen suosikkikalasta ruokaruokkaa tänne ahvenlaatikko. Sain muuten edellispäivänä tuosta rannasta ahvenen virvelillä. Se on kyllä niin hieno kala, kun se vähän käpristelee siellä pannussa, kun sitä paistelee. Että tätä suomalaista kalaherkkua ikinä kannata unohtaa. Sipulit paistuu täällä, pikkuhiljaa saadaan niistä pehmeä ja hyvän makuiset. Ja meillä on täällä ne ahvenfileet, niin kerrataan vielä tämä fileen käsittely, miten tämä homma tapahtuu. Toki meidän ohjelma kotisivulta löytyy sitten ekstra videoita vielä kalan käsittelystä tarkemminkin, mutta kuhassa ja ahvenessa on samassa kohtaa nämä pienet terävät pystyruodot. Tehdään molemmin puolin tänne pieni viilto. Me saadaan nätisti tämä ruoto täältä irti. Ja näin täysin ruodoton kala voidaan lapsillekin helposti tarjota tätä ruokaa. Tämän jutun kun muistatte, niin kalan syöntikin huomattavasti helpottuu. Noin, kalat on käsitelty ja homma jatkuu. Eli mulla on täällä perunat kuorittu ja viipaloitu. Muistakaa aina säilyttää vedessä nämä perunat. Perunaveteen, niin kuin moniin muihin juuresvesiin, voi laittaa vähän sitruunaa mukaan, mutta peruna ei kannata koskaan pistää, koska se tärkeä oli se sitruuna oikein toimi keskenään, mutta jos te kuoritte vaikka porkkanoita tai mitä tahansa, niin se sitruuna tekee ihan hyvää aromia sinne. Nyt laitetaan kerroksittain perunaa, porkkanaa, haudutettua sipulia, tuoretta hyvää tilliä, vähän suolaa ja pippuria ja sitten pieniä kalapaloja. Tehdään niitä 3 kerrosta. Noi pippurit on pinnassa. Tosi herkullisen näköinen laatikko jo tässä vaiheessa, mutta nyt viimeistellään homma. Eli tehdään klassinen munamaito, 3 desiä maitoa, 1 2 desin purkki, sitten kermaa ja 3 kananmunaa. Ja silloin se tekee vähän niin kuin perinteisen silakkalaatikon, eli se hyydyttää tuon vuon. Ja samalla tietysti kun meillä on tärkkelys perunassa, niin se myöskin vähän sitä saostaa. Sen takia sitä kananmunaa ei tarvitse laittaa niin hirveän paljon. Noin, munamaito on valmis. Tämä kannattaa aika huolella vatkata, että se kananmuna varmasti hyvin menee tuohon nesteeseen mukaan. Usein ravintolassa me vielä siivilöidään näin, kun laitetaan vuokia, mutta ei se näin kotiolossa ole mitään merkitystä. Toimii oikein hienosti. Kaadetaan munamaito päälle, niin kuin näyttää hyvältä. Ja sitten viimeistellä vielä pekonilla. Saadaan hyvä tuommoinen vähän paahdetun possun liha tähän vuuan pintaan. Ja se tekee hyvä, koska ahvenessa meillä ei ole rasvaa yhtään, niin me saadaan tästä vähän sitä rasvaisuutta ja erittäin hyvää makua, kun se on uunissa kypsy. Noin, nyt viedään vuokka uuniin 200 astetta ja semmoinen reilu 1,5 tuntia. Mikä tuoksu tuli tänne keittiöön. Nyt tuore tilli vielä pintaa ja tämän jälkeen mä lähden herkuttelemaan tämän kanssa. Huomenna jatketaan vuokaruokien parissa, niin kuin olette huomannut tällä viikolla. Vuoka saa kunnia ruoanvalmistusvälineenä. Me tehdään porosta herkullista lasagnetta. Moi moi! Tarjoamme reseptit ja ostoslistat milloin ja missä vain.